Joo, vois lähteä nyt ensimmäiseen torniin. Me en tiedä mihin suuntaan tästä pitää lähteä, mutta jos täältä pääsee ylös. How'd you get tangled up with the Sarv anyway? Purpose? Rather not go into it. Ja sit kääntyy vasemmalle. Seems to have a thing for you. Don't remind me. Proved useful at the time, but yeah. Do tell. Rather not. Maybe overdrink. Not enough alcohol in the world. Tuolla. Eli me pitää tosta hyppää tän näköjään. Right, you're the military expert. What's the Saab's strategy here? He spread out his men, hoping to stop us in our tracks. Not what I would do. So what would you do if you were a Saab? Besides lose the beard, hang back, let you do the heavy lifting, then swoop in and grab up the task once Sorry, I need a moment. Ai, me ei pitää ajaa sinne asti. No, mikäs siinä? Mä ajattelin, että olisi jättänyt auto tähän. And we were talking about... What were you saying about Asav? Oh, right. Hang back. Let you do the heavy... Oh, hold on. Look there. One of Asav's trucks. Looks clear out here. Interesting circular motif. Like the disc. Olisiko tää yhtä panoksi? In the right place. Ei oo. Mites tää laatikko sitten? Mites se olika? Mikäs mulla tuo? Vois ottaa paraa kyllä. No. Look up there. Parashurama's bow. Matches the symbol in the tower. So Parashurama. Ei, tää pitäis taas vetää. Parashurama. Parashurama. Who was he again? Okay. Pitäis taas vetää tuo. A fearsome warrior. Right. Obi paskaks. There. Onneksi ei tuu ketään tyyppejä tuolta. Mitäs okay. Tuolla ylhäällä muuten on? Pääseekö tonne ylös? Hard to say. A fortress? Not the right layout for a temple. Ei pääs. Joo. No, mennään sitten tuon sisälle. I wish I'd brought my gloves. Pitää varmaan tonne hyppäätä. Veikkaan. Nice to be out of that shithole finally. Starting to think the boss was all talk. Aha. Täällä on tää tyyppi. Soon it won't matter. Once we have the task, the people will follow like sheep. Yeah, even the mighty Indian army will tremble. I can't wait. Pääseks tästä? Pääse. Tosta pääsee ylemmäs. Voi vittu.
Lay down, asshole. Hey, Zod. Where are you? Probably alerted the others. Can't be helped. Come on. Yo. Hey, on the mountain! Here come the others. Ai helvet. You boys really don't want me shooting from down here. No, tuu kattomaan nyt siitä. Nyt jos me en saa sitä tapettua, niin me kiipeä ton. Ai vittu, siellä on vielä toinen. Come on, come on! Okay, we're all clear. Won't be the last of them. Vittu. There's a big truck parked out front. We'll keep our eyes open. Tästä vissiin pääsee hyppää ton. Would have preferred a head start over a sob. Not much we can do. Besides, doesn't matter who starts, only who finishes. Voisi ottaa tän aseen käyttöön, jos täältä yeah, joku tulee, niin. What is it? A shrine? Don't think so. Don't see any deities hanging about. Let's find a way up. Tosta ei ainakaan pääse. Tuolta. Mutta mihin tänne? Tohon näköjään. Hetken luuli, että me kuolee tossa. Okei. I see them, but they don't see us. Oho. Amazing, all things considered. Täällähän on vitus tyyppejä. How are you so relaxed? Didn't you hear those gunshots? I did. You worry too much. Our brothers are trained by Asav himself. I'm keeping my safety on, just in case. Mine is never on. Siellä on vielä joku. Olisiko siinä kaikki? Katso taas. Mä en tiedä, olisiks me tuolla ylhäällä turvassa. Tuo ei näytä liikkuva tosta mihinkään. Ei kun nyt se liikkuu. Niin vähän. Koska tuo huomaa heti tossa alhaalla oleva huomaa, jos tästä lähtee johonkin päin liikkumaan. Ja tässä joutuu vähän miettimään. Kaikki on kuitenkin merkattu, niin kyllä nää pitäisi saa hoidettua ihan ampumalla vaan. Takaan joku. Ei jumalauta. Se oli väärä suunta sitten. Mä en tiennyt, että tää on näin paska tää ase, mikä mulla on. Siinä.
taas mut ammutaan jostain. Jumalauta. Ei ole enää panoksi. Hyvä. Ei vittu tolle sniperi. Vittu. Ei helvetti. Mua on pakko mennä tonne. Saatana. Onks se vitu sniperi? Täl Dessul pystyis hoitaa se. Jos me vaan tietäisin missä se on. Tuolla. Paljon mulla on enää panoksia tässä. Kolme. The site is secure. Yes it is. Let's press on. Just what I was gonna say. Kolme panosta eli... Mieluummin mä taas paraan, sillä pystyy ehkä jopa pari tyyppiä enemmän hoitaa. Some kind of mechanism. Here we go. Perfect. That should do it. En taida ottaa tota, koska... Minusta vähän tuntuu, että täältä tulee tyyppejä. En tiedä, se olisi ollut ehkä ihan hyvä olla. Jumala. Sitten on lähettävä kiertämään täältä. Beg your pardon? Doing all right? Fine. Mennään toho. Sit mennään tonne. Oh, there you are. Having fun? Siit ylös. Noin. Nearly there. Made it. Impressive. Thanks. Huhhuh. Come on. Onks tän se Enderman torni? Well, looky here. Taitaa olla. What are you willing to bet? Told you it's some kind of key. Gold star for you. Now let's see what it does. What is it? Ancient Hoysalar jigsaw puzzle? Tuossa tuo keihäs. Of course. I'm making a bow. Okei, eli... Ahaa, tässä pitää toinen kehäkin laittaa. Kolmas. Okei. Eli... Tossa on se yksi suora. Laittaa sen nyt ensimmäinen. Noin. Sitten laitetaan... Tuo toho. Ja sitten kolmas. Look at that. Parashurama. Now what? Now I guess we turn this crank and see what happens next. You think it's safe? You know that treasure hunting is not a good gig for the risk of us, right? Neither is being a mercenary. Difference is when I pull the pin on a grenade, I know what's going to happen next. My way's much more fun.
hear that? You feel that? Shreza, look at that. Holy hell. There's a massive relief carved into the side of that mountain. And you were worried we were going to turn that crank and die. Guess it's good I've got an archaeologist's daughter with me. It must have been fun growing up, eh? It had its moments. I learned a lot. Hoysalar Empire was kind of his thing. Took up a lot of his time, though. Me, if I go digging for treasure, I better make a buck or two. Well, sure. I don't take big risks without a good payday. I imagine so. Like running an army, huh? That's a big responsibility. Second nature. It's my father's company. He retired, I took over. Family business? Made a real mess of it. What, you should know? Heard you and those Drake brothers are close. Yeah, well, it's a conversation for another time. So, where to next? There's the fort above the waterfalls with the trident. And there's the fort in the mountain sporting the axe. Suppose I should have asked about the Drakes before I took the job. Not much to tell. I know Nate pretty well, Sam less so. He seemed to just appear out of thin air. Mieti, vois varmaan tehdä sella, menee takas tonne. Let's find a way to get back down to the car. Sounds good. Se on tuolla. Pitääkö sinne hyppäät? Niin nyt tulee se kohta, missä... Ah, this is open now. On se mutaa kohta täällä. Noin. Niin, jos pääsee vaan takas sinne tonne isolle tornille, niin vois sinne mennä. Check. Oho. Hey, just so you know, Nathan Drake is no longer in the picture. You don't have to worry about him. I had my concerns. Why do you accept my offer? I'm not one to look a gift horse in the mouth. Especially with everyone wanting to see me fall. I hear that. But on the plus side... Oh, there's a plus side? Oh, when people have low expectations, it's much easier to take them by surprise. As far as I'm concerned, this business is tough enough on your own. You have to take any advantage you can. You always worked alone? Mostly. How old were you when you started? Young. Learned quickly enough I needed to let people think they were getting their way. And then I could get the upper hand. Too subtle for me. I always preferred the direct approach. Eli lähetään joka jaksossa. Käymään uudessa paikassa ja sitten palataan aina takaisin tähän lopussa, eli nyt ollaan palattu, niin voisi lopettaa tämän taas tähän ja näistä ei vissiin kauhean pitkiä jaksoja tuu sitten, mutta kuitenkin saatiin nyt ensimmäinen paikka tutkittua. Et ei muuta kuin seuraava video sitten taas.